Siis moi taas. Mä ajattelin tämän videon, koska mä siis eilen tein sen mun ekan videon, niin mä ajattelin nyt tehdä. Mutta mä ajattelin tehdä vähän erilaisen, niin kuin, että koululaukun sisältö. Niin mä en sanonut sitä teille eilen, että mä tekisin, koska mä en eka tiennyt teekö tämän videon. Niin sitten mä mietin, että koulussa, että minkä videon mä tekisin, mutta sitten tuli yhtäkkiä mieleen, että hei, koulurepun sisältö. Ja nyt mä ajattelin tehdä, mä näytän siis mun koulukirjat tai kaikki mitä mun repussa on. Ja ihan kaikki. Ja sitten mulla olisi eka tässä kerrottavaa, että siis tilatkaa mun kaverin kanavassa on Krista Pajarinen. Ja menkää kattoo sen video, silloin vasta yksi video se aloitti. Mä en tiedä, koska se on aloittanut kuvaamisen, tai se teki vasta ensimmäisen videon, niin kuin joku ostosvideo, minkä katsoo se. Ja okei, no nyt aloitetaan, koska mulla ei ole nyt mitään asiaa enää, elikkä näytetään mun reppu. Mun reppu on vähän niinku tällainen, sori jos te näette, että se on vähän tällainen, koska mun entinen koira oli vähän villi ja se oli vähän rikkonut tätä, mutta mä saan vielä uuden repun. Mut älkää antako älkää antako tän haitata teitä, mutta okei, tää on tämmönen semmonen roikkuva tämmönen, siis joo, tämmönen musta. Sitten tässä on tämmönen aukaisuuttu, että tästä näin. Ja nyt mä kerron mitä mun koululaukussa on. Ensimmäiseksi kuulokkeet. Yleensä mä kannan nikkun mukana, kun mä menen kouluun, kuuntelen musaa. Ja sit mulla on jotain piirustuksia, jos mä oon tehnyt jotain piirustuksia, niin mä laitan mun seinälle jotain. Ja tietenkin historian vihko, mä oon vitosella. Joo, siis historian vihko on. Sitten täällä on pisaran, vitospisara. Joo, sitten on matikka. Meillä on matikka tämmöisenä viikkona, koska mä en tiedä miksi me ei käyttää niin kirjoja. Jostain syystä ei. Niin tuossa lukee matikka. Matikka lukee siinä. Siis älkää antako tämän patjan tässä haitata, koska se on vaan nyt vaan siinä. Sitten äidinkielen. Sitten on enkun. Vitosenkun. Sitten mulla on aina tämmösiä tyhmiä turhia lappuja, mitä mä en tiedä mitään, mutta mä vaan kannan niitä mukana. Sitten mulla on tämmönen penaali, kenkäpenaali. Ja täällä on niinku ihan periaatteessa kaikki normijutut tai semmoset niinku kynä ja tollanen. Ja sit mulla on tällainen iso kumi, jos lukee jotain CTRL plus Z, tällainen. Sitten mulla on tämmönen kynä, sitten mulla on yksi toinen. Mä en tiedä onko se tämmönen miniskitikynä. Ihan miniskiti. Joo, siis mä en laita nää sitten takas myöhemmin. Ja sit mulla on mä en tiedä miksi varmaan kun meillä on tai niinku esimerkiksi huomenkin liikaa. Turhia lappuja taas. Tää on kai tää on joku mun piirtämä. Sitten toi yksikin minkä mä näytin, niin sekin oli joku piirtämä. Se on tämmönen BFF juttu. Siis sit mulla on ihan hirveesti näitä piirustuksia. Mä en tiedä miksi mä kannan näitä mukana, jos mä kerran voisin jättää ne himaa. Siis mulla on näitä Easy Sport harrastusliikuntaan. Noita. Sitten mulla on taas tämmönen yksi pieni lappu. Ei mulla mitään koulurepun sisällä on kuin tämmösiä lappuja. Ja sit mulla on tietenkin koulukirjat. Sori jos tässä näyttää tosi tämmöiseltä sotkuselta, mutta nyt kun mä oon laittanut näitä
niin mä rupean laittaa takas. Mut nää esim. Seuraavassa videossa, ja se taitaa olla Best Friends Tag. Tai esim. Huomenkin voi tulla video, jos mä keksin jonkun videon. Mutta tänäiselle voi ehkä tulla yksi video. Varmaan mom tag tai joku tommonen. Mä mietin vielä, että jos kysyn mun äidiltä vielä, että jos sille kävis. Ois kiva, jos sille kävis, koska se olisi oikeesti tosi kiva tämmöistä mom tag, koska just on aloittanut, niin se olisi kiva nyt tekee hyviä videoita. Ja silleen kaikkea kivaa. Sitten mä haluaisin, tai no en mä nyt teitä pakota tietenkään, mutta voisitte laittaa tonne alas kommenteihin, minkälaisia videoita haluaisitte ja kysymyksiä tai jotain sellaisia, että minkälaisia videoita olisi kiva. Ihan mitä vaan, mulle käy ihan mitä vaan video. Semmonen, että mulle käy silleen. Mut joo. Noin. Sori, mulla on nää vaatteet kun eilen, koska en jaksanut panostaa tähän, mut kyllä mä voin se vaiheessa joo, tai kyllä sittenkin tuli. Jäi tänne. Mut ei saa haittaa mun mielestä tohon. Siis joo, mä kuvaan tämmösissä, kun mä laitan, mulla on huoneessa mikä pöytälamppu, niin mä siirsin sen nyt tähän, koska ei mulla ollut, sit mulla on peili tässä. Koska tästä näkyy hyvin, silleen, että joo, nähdään seuraavassa videossa, elikkä se ois nyt moro!